Mä olin silloin 34-vuotias, kun musta tuli miljonääri. Olen Ekaterina eli Katri Miettinen, kauppatieteiden tohtori, johtaja ja business coach. Väitöskirjatyöni aikana kiinnostuin ihmisten tarinoista ja onnen ja menestyksen käsitteistä. Onni ja menestys on ohjelma, jossa menestyjien kanssa pohditaan, mitä menestys tarkoittaa ja vaikuttaako se onneen. Tänään vieraana on self-made mies, miljonääri, joka aloitti kassakoneen myyjänä ja nousi konsernin johtajaksi. Hänen johdollaan yhtiö listattiin pörssin päälistalle. Tervetuloa Jarmo Kalliola. Kiitoksia. On mukava olla tässä. Minkälainen päivä sulla on ollut tänään? Aika normi päivä, että nautittu auringosta, lämmöstä. Uimassa on käynyt ja melomassa ja semmoista ihan standardipäivä. Vähän bisnestä. Silloin kauan sitten, kun kuvittelit sun elämää jollakin tavalla ja tavoittelit tai mietit näitä tavoitteita, niin ajattelitko, että ympäristö näyttää tältä? Ei tullut mieleenkään. Muistan, kun lähdetään vaikka liikkeelle siitä, kun nykyisen vaimon, joka on ollut koko ajan sama, niin hänen kanssa aloiteltiin yhteiselämää, niin me asuttiin Kalliossa Kurvin talossa, joka on varmasti se pahamaineisin paikka siihen aikaan, 70-luvulla. Ja meillä oli yksiö, joka oli vuokralla. Meillä ei ollut paljon muita kalusteita kuin Kaijan isän lahjoittama vanerisänky, mutta sehän riittää yleensä nuorille parille, niin meillekin hyvin pitkään. Ja me pohdittiin sitten niin kuin elämää siinä vaiheessa, niin kyllähän se ajatus oli, että me ei ikinä hankita mitään omaa. Miksi? No kun me haluttiin elää semmoista elämää, että jos me saadaan rahaa, niin me käytetään sitä niin kuin mukaviin tarkoituksiin, että ei aleta asuntosäästäjäksi ja niin edespäin. Et se oli semmoinen niin kuin pohja-ajatus siinä. Ja no sitten kun totuus alkoi valkenemaan noin 3 vuoden kuluttua, kun Kaija valmistui, ja alettiin miettiä lapsia. Ja Kallio niin kuin lapsen asuntoalueena ei siihen aikaan ollut ehkä kaikista miellyttävin ja turvallisin. Meillä ei jäänyt oikein muuta vaihtoehtoa kuin etsiä oma asunto ja ottaa lainaa. Mun vaimo on hän on paljon älykkäämpi kuin minä ja fiksu, niin hän päätti, että jos me tehdään lapsia, niin siinä on yksi ehto. Ja se on se, että hän haluaa hoitaa ne itse. Ja jos sä mietit siinä elämäntilanteessa... Mitä sä ajattelit silloin? No mä olin vähän järkyttynyt alussa. Joo. Kun mähän aloitin kuitenkin duunin niin kuin satamassa. Ja myyntihommat tuli sitten vasta myöhemmin. Niin totta kai mä mietin sitä, että millä ihmeellä yhden miehen palkalla maksetaan asuntolainat ja niin edespäin. No asia sitten eteni niin, että se pakotti mut miettimään muita vaihtoehtoja. Niin, eli se toisaalta oli hyvä juttu, tämä ehto. Joo, no se oli silleen hyvä juttu, että se pisti mut niin kuin tekemään enemmän duunia. Joo. Ja sitten mä löysin sen homman, että mä pääsin myymään kassakoneita provisiopalkalla. Ja olin hyvä siinä. Aika nopeasti nousin sitten osastopäälliköksi, markkinointipäälliköksi. Se oli semmoinen mun uran niin kuin lähtölaskenta. Meni silleen, että yritys tuli niin kannattavaksi ja menestyksekkääksi, että se ostettiin pois, että Esselte osti sen.
aloitit myyjänä, Joo. niin tuleeko tämä myyntiosaaminen tai myyntihalukkuus perheestä? Minkälaisesta perheestä itse olet? Minun äiti oli yrittäjä, hänellä oli menestyvä kampaamo. Ja sinne tuli myyntimiehiä ja mä olin pikkupoika siinä 10 molemmin puolin. Joo. Ja mua aina kiinnosti se, kun myyntiedustaja tuli, kun ne sitten kertoi niistä tuotteista ja väreistä ja teki niitä kampanjoita, jos myytte näin paljon, niin sitten esimerkiksi pääsette tänne ja tänne kurssille ja sitä ja tätä. Ja musta oli äärettömän mielenkiintoista. Joo. Ja se oli jopa niin mielenkiintoista, että kun ne lähti kierrokselle, nämä myyntiedustajat, niin mä hyppäsin kyytiin mukaan. Ja menin mukaan niihin eri kampaamoihin. Okei. Haluaisin kuulla niitä tarinoita. Ja tavallaan siitä lähti se into. Mä halusin tehdä myyntityötä. Mikä siinä on parasta siinä myyntityössä sun mielestä? Kyllähän se on tietenkin parasta se, että sä saat sen diilin aikaiseksi. Saat asiakkaan vakuuttuneeksi, että juuri tämä kassakone oli se paras ja niin edespäin. Että kyllä se tunne, että sä voitat sen asiakkaan luottamuksen ja pystyt palvelemaan, olihan se mieletön. Mitä sitten tapahtui? Tuli semmoinen mahdollisuus, että tuon Jenkkien yksi päämies, National Semiconductor, otti minuun yhteyttä ja sanoi, että kun silloin aikoinaan sä olet tosi menestyvä myynti-ihminen näissä kassakone- ja kassapääteasioissa, että eikö sua kiinnostaisi käynnistää omaa yhtiötä? Okei. Ja no mä sanoin, että kyllähän tietenkin kiinnostaa, mutta eihän mulla ole euroakaan. Laittaa, että mulla ei ole asuntolainaa, 3 pilkasta poikaa elätettävänä ja kaunis vaimo, niin mitä siinä sitten? Mä sanoin, että how come? Ja no, se sanoi sitten se Euroopan johtaja mulle, että Bob Tindall, että tee nyt kuitenkin se presis. Että kun hän tulee kuukauden kuluttua takaisin, niin miltä se sinusta näyttäisi, että jos alkaisit heidän niin kuin edustajaksi Suomessa. Ja no mä sanoin, että kyllähän mä sen voi tehdä, ei se ole ongelma. Ja samanaikaisesti sitten kun mä tein sen presiksen, niin ex-kaupunginjohtajamme Jussi Pajunen soitti minulle ja sanoi, että Jarmo, että hän olisi mielenkiintoinen liikeidea. Okei. Se oli siihen aikaan, kun oli Neuvostoliitto olemassa, että miten se olisi, jos laitettaisiin kauppaketju pystyy Neuvostoliittoon. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Joku voit säikähtääkin. Joo. No, mitä sä silloin ajattelit? No mä ajattelin, että mielenkiintoista, että kiva, että Jussi vielä muistaa mut sieltä kassakoneajalta ja herätti luottamusta ja menin sitten juttelemaan Jussin kanssa ja hän esitti oman. Ja mä olin tehnyt sitten sen oman presiksen tälle Euroopan johtajalle, Bob Tindallille. Sanoin Jussille, että kuule, nyt se on semmoinen juttu, että tää on mulle vähän niin kuin kaukainen juttu, mutta mites jos niin lähdettäisiin tästä tekemään. Ja mä esittelin hänelle sen mun presiksen ja Jussi katsoi, että tämähän näyttää aika hyvältä itse asiassa. Ja sitten ne sanoi, että hän juttelee he perheen kanssa, kun se oli perheyhtiö. Pajus, että niillä oli näitä kauppaketjuja ja Alepat ja kaikki muut tämmöiset. Ja sitten viikon kuluttua Jussi soitti, että hei, että ihan oikeasti kyllä he lähtee tähän mukaan. Ja mä sain rahoituksen siihen. Muistatko miltä se tuntui? No olihan se vähän niin kuin lottovoito olisi saanut. Nyt sitten tuli tämä Euroopan päämies tänne ja mä esittelin sen mun projektin ja kerroin, että mulla on rahoitus ja se lähti siitä liikenteeseen. Ja siitä tuli menestystarina. Se yritys, jonka mä perustin, niin se oli Datacheck. Joo. Ja teki kassajärjestelmiä, logistiikkajärjestelmiä, ketjuohjausjärjestelmiä. Siinä olisi pitkä tarina, mutta mä sanon vain sen, että mä ostin Israelista
oikeudet semmoiseen komponenttiin, siis semmoiseen niin kuin ratkaisuun, jolla saatiin mikrotietokone palvelemaan esimerkiksi 15 kassaa niin, että siinä ei ollut viivettä. Se oli se ratkaisu siihen meidän menestykseen, että se lähti niin kuin tosi nopeasti. Tuliko tämä ihan sulle mieleen tämä ratkaisu vai se tuli... miten sä keksit sen? No, haluatko kuulla? Haluan, totta kai. Yleensä siihen aikaan niin Hannover oli sellainen paikka, missä oli niin kuin kaikki uudet tekniikan välineet ja systeemit. Ja sitten päivä oli päättynyt, meni Intercontinentalin baariin. Kävi silleen, että siinä vieressä oli 2 herraa ja ne kysyi multa, että miksi sä oot täällä? Ja sitten mä kerroin, että siitä mun omasta ratkaisusta, mitä mä oon etsimässä. Ja hän sanoi, että he on tehnyt sen Israelissa. Ja ne piirsi sitten sen, kun siinä oli näitä näpkinejä, ja piirsi siihen se kaavio. Okei. Okay. Ja mä tulin sitten Suomeen ja sanoin, että mulla on ratkaisu. Menin siihen meidän yrityksen kahvioon. Ja tässä se on. Joo. Siihen tuli kaikki insinöörit mun viereen. Ja sitten mä sanoin, että tässä se on. Mikä tää on? Tämähän on pala paperia. Pala paperia, niin. Joo. Mitä sä siinä näet? Mä sanoin, että tässä on se ratkaisu. Tässä on systeemi, joka palvelee 15 kassaa. Ja siinä on mikrotietokone taustalla. Joo. Ja mun insinöörit ja softakaverit sanoivat, että ei ole mahdollista. No, siihen aikaan ei ollut näitä fakseja eikä mitään, niin teleksia kato lähettämään Israeliin. Ja sanoi, että voidaanko me tulla katsomaan. Ja no, mehän lennettiin Israeliin seuraavalla viikolla ja nähtiin ne asennukset. Saman tien mä sanoin, että mä haluan sopimuksen tuosta järjestelmästä tai siitä heidän ideastaan tai komponentistaan. Ja siitä se lähti. Oliko tämä uran huippuhetki sun mielestä? Se oli alku. Se oli vasta alkua? Joo. Okei. Okay. Ja se yritys sitten lähti kasvamaan ja kehittymään. Me saatiin asiakkaita. Me alkoi hyvin nopeasti niin kuin liikevaihto menee niin kuin vähän raketin lailla ylös. Sitten siitä seurasi se, että meistähän oltiin kiinnostuneita. Tuli halukkaita, jotka halusivat ostaa mun yrityksen ja no siinä sitten mietin pitkään sitä, että myisikö vai en. Mutta sitten oli niinku vaakakupissa paino hiukkasen se, että mulla oli nuori perhe ja aina oli ollut hiukka tiukkaa rahasta eikä ihan vähän välillä. Et välillä lapsellisilla selvittiin seuraavaan kuuhun. Kyllä. Ja niin sitten ajattelin, että ehkä voisi olla oikea ajatus. Ja päädyin siihen, että myin yritykseni. Mä olin silloin 34-vuotias, kun musta tuli miljonääri. Joo. Ja se oli aika kova juttu, kun aikaisemmin sulla oli tilillä kuun lopussa ehkä 10, 20, ehkä 100 euroa parhaimmillaan, ehkä 500. Ja nyt? Sitten oli miljoonia. Joo. Sinusta tuli 34-vuotiaana miljonääri ja sun elämä on muuttunut varmaan paljon. Minkälaisia muutoksia on tullut? No kyllä se oli ensinnäkin niin aikamoinen shokki aluksi. Oli tottunut siihen niukkuuteen. Et sitä ennen esimerkiksi meillä ei ollut varaa matkustella perheenä, vaan me oltiin aina niin kuin kotosalla pääasiassa ja kuunneltiin, kun meidän tutut ja ystävät kertoi ulkomaan ja etelämatkoistaan ja muista. Me oltiin siihen mennessä varmaan 1 etelämatka pystytty tekemään. Ja oli just vaihdettu asuntoa ja todettiin, että meillä ei ole mitään mahdollisuutta enää varmasti 10 vuoteen matkustaa yhtään mihinkään. Vaikka mä tienasin hyvin, mutta tiedän Suomen verotuksen. Että jos on yhden miehen palkalla mennään, niin vaikka tienaat paljon, niin siitä menee paljon veroa. Ja se mitä jää käteen, niin se ei ole enää niin paljon. Et ei kannata olla kateellinen niille, jotka tienaa hyvin. Koska verottaja Suomessa kyllä hoitaa sen, että kukaan ei rikastu työnteolla toistaiseksi. Toivotaan, että tulevaisuudessa tulisi se mahdollisuus. Ja no sittenhän se avautui niin sanotusti se
uusi maailma. Ja mitä se tarkoittaa se uusi maailma? No se tarkoitti ensinnäkin se, että asuntovelkaa ei enää ollut. Matkusteltiin, päästiin matkustamaan, ostettiin talo Espanjasta. Koko perheen kanssa aina reissattiin ympäri maailmaa, myöskin Espanjan lisäksi. Ja nautittiin elämästä, ystävistä ja varmasti myöskin autettiin joissakin tapauksissa. Onko siinä mitään varjopuolta? Eli nämähän on tosi mukavia asioita, joita sä luettelit. No varjopuolet varmasti tulee sitten siinä, kun puhutaan 90-luvun alun sijoitusmaailmasta. Joo. Ja jos sulla on miljoonia tilillä, niin sä joudut niin pohtimaan sitä, että mihin sä laitat nuo rahat. Mä laitoin tietenkin osan osakkeisiin ja osan kiinteistöihin, asuntoihin ja niin edespäin. Ja muistatte, mitä kävi 90-luvun alussa. Mm-hmm. Ja 90-luvun puoleen väliin asti hinnat romahti. Ja se oli aika tiukka paikka miettiä. Eihän multa mennyt varmasti kuin osa. Ja mun filosofia on ollut se, että mä koskaan mietis hirveästi sitä, että mitä meni bisneksessä, vaan sitä, että mitä jäi. Et jos jäi riittävästi, niin mä olin hätyytyväinen. Okay. Ja meille jäi riittävästi. Silloin 34-vuotiaana, niin miltä se tuntui olla menestynyt? Se on hyvä kysymys, koska mä en osaa oikein kuvailla sitä. Se oli vähän semmoinen hämmentävä se tilanne. Se ei ollut niin kuin lottovoitto, koska mähän olin tehnyt töitä sen eteen. Kyllä. Et mä koin, että mä oon ansainnut joka ainoan euron. Et mitään ei koskaan tullut ilmaiseksi, vaan mä tein 12-tuntisia päiviä, että se menestys tulisi. Et ei mikään ei tule niin sanotusti ilmaiseksi ja niin kuin sanotaan, että Manulle illallinen, vaan sen eteen pitää vaan tehdä äärettömästi töitä. Mm-hmm. Miten sun ura eteni sit siitä? Kun se yritys kasvoi ja menestyi, niin sitten se tuli siihen ryhmään. Eli se nimettiin niin sanotusti uudestaan. Se oli Aldata Solution Oyj. Sellainen pääomasijoitusyhtiö, kun Capman tuli pääosakkaaksi. Joo. Eli se osti sen yrityksen ja mun tehtävä tuli sitten vähän sen jälkeen sen konsernijohtajaksi ja tehtäväksi laittaa se listautumiskuntoon. Ja siihen meni 2 vuotta. Ja me listattiin Aldata Solution Oyj 99 lokakuussa. Se jatkoi siinä. Eli tavallaan mä nautin, siis mun onnellisuus perustui aika pitkälle ja tyytyväisyys niihin 2 seikkaan. Eli tasapaino perheen kanssa ja sitten työ, mistä mä nautin. Oli yhteen vaiheessa aviokriisi, joka me käytiin läpi ja selvittiin siitä voittajina. Se oli meidän elämän paras päätös. Jatkettiin yhdessä, vaikka se oli siinä vaiheessa järkipäätös. Mm-hmm. Et siinä ei ollut oikein tunteilla enää mitään tekemistä. Molemmat oli pettyneitä. Sitten vaan mietittiin sitä, että hei, meillä on perhe, meillä on yhteinen usko. Et miksei me jatkettaisi, että annetaan toisillemme anteeksi. Ja niin me tehtiin. Aivan upea päätös. Et liian helposti monesti heitetään pyyhekehään semmoisessa tilanteessa, että petytään toiseen. Koska semmoista se on elämä. Kyllä. Mutta siitä kun selvittiin, niin elämä jatkui. Ja meillä oli siihen mennessä 3 poikaa. Aivan ihania ne pojat. Kaikki on nyt aikuisia ja menestynyt elämässään tosi hyvin. Ja on ylpeä heistä. Mutta sitten me saatiin palkinnoksi siitä, että me mentiin yhteen ja meille syntyi tytär. Aivan ihana prinsessa. Joo. Näin me koettiin, että se oli meille niinku palkinto siitä, että me haluttiin jatkaa yhdessä. Ja olette olleet yhdessä 50 vuotta. Onko näin? 49 vuotta. 49, kohta 50. Joo. Ja ihana perhe, niin kuin tuossa mainitsin, lastenlapsia meillä on 6. Ja
potentiaali on vielä muutamalla. Entäs menestys? Mitä se sulle tarkoittaa? Mä en osaa edes ajatella, että mitä se voisi sisältää, koska niin kuin tuossa sanoin niin aikaisemmin, niin mä en ole hirveästi suunnitellut elämääni enkä suunnitellut menestystä, vaan mennyt niin sanotusti päivä kerrallaan. Sen verran mun perheestä vähän taustasta vielä, että mulla oli semmoinen, mun isä oli hyvin uskonnollinen, eikä vaan uskonnollinen, vaan uskovainen. Mm-hmm. Ja se juurrutti meihin semmoisen uskon, eli mulla on tämmöinen lapsen usko elämään. Ja semmoinen, että mä uskon siihen, että taivaan isä on armollinen ja hyvä. Ja jos taivaan isä ei olisi armollinen, niin mun nimeä ei olisi elämänkirjoissa. Mutta kun hän on armollinen ja rakastava, niin mä tiedän, että se on siellä. Ja se luottamus, että sulla on niin kuin selkänoja. Että tuli tilanne mikä hyvänsä, niin mulla on se rauha sisimmässä, että tästä selvitään ja näin myöskin niin kuin työelämässä on mennyt. Että aina kun on vaikeaa, niin aina on tullut kuitenkin uusi vaihe elämään ja menestys on jatkunut minusta huolimatta. Hyvin sanottu. Ehkä sitä kuvaa se, että kun Susanna, joka oli noin 5-vuotias silloin, niin hän tuli yksi aamu iskän luoka, näki, että mä olin vähän huolestuneena. Aina aamuisin luin ja katselin pörssikursseja, että missä nyt mennään. Niin yksi aamu Susanna tuli mun luokse ja silloin oli 2 paperia. Mm-hmm. Ja silloin oli se oli toiseen piirtänyt tämmöisen käyrän, joka meni ylöspäin näin. Okei. Ja toisessa oli sitten tämmöinen jana, jossa oli numeroita. Mm-hmm. Ja hän sanoi, että isä, mä katsoin mun viivottimesta isommat numerot. Nyt sä oot varmaan onnellinen. Ja se oli semmoinen herätys minulle. Ja sen jälkeen mä lähdin niinku miettimään, että onks tää niinku ihan tän arvosta. Kyllä. Että tyttö kun aamulla herää ja kysyy, että meneekö isä toimistolle vai lentokentälle. Kyllä se sai mut niinku miettimään, että voi elämässä olla niinku muutakin, vaikka mä nautin siitä työnteosta ja siitä kansainvälisestä ilmapiiristä. Ja se johti sitten ennen pitkään siihen, että mä sitten siirryin muihin tehtäviin, eli jätin pörssiyhtiön. Minkä ikäinen olit silloin? Mä luulen, että 50 noin. Joo. Vähensitkö työntekoa siis? Joo. No siinä meni hetki, niin mulla oli 14 hallituspaikkaa. Sitten mä olin yhdessä yrityksessä toimitusjohtajana. Mutta oli siinä se ero, että sitten mä olin Suomessa. Että se matkustaminen vähentyi olennaisesti. Mulla oli enemmän aikaa perheen kanssa. Me matkusteltiin yhdessä koko perhe ympäri maailmaa. Ja myöskin vaimot oli poikien tyttöystävät ja kaikki mukana. Mm-hmm. Että meitä saattoi olla 12-15 henkeä. Joo. Et me voitiin melkein saltteiden varata, kun lähdettiin. Siihen me käytettiin tavallaan sitä hyvinvointia ja sitä pääomaa. Et mä en ole koskaan nauttinut siitä, että mulla on pankkitilillä paljon numeroita. Mä oon nauttinut siitä, että mulla on paljon ystäviä. Mä voin matkustaa ja tavata ystäviä ympäri maailmaa. Ja tämä mahdollistaa sen. Ja se mahdollisti sen. Vähensit työntekoa, olit noin 50-vuotias. Mitä sitten tapahtui? Perustettiin uusia yhtiöitä ja ehkä semmoinen yksi menestysprojekti, missä tässä nyt voisi mainita, joka oli mielenkiintoinen. Mä olin yhden seuraajan mukana Israelissa tutustumassa startup-maailmaan. Ja sillä samalla reissulla oli mukana Business Finlandista yksi johtaja ja siis entinen Tekes, nykyinen Business Finland. Kyllä. Ja tämä herra sitten sanoi, että heillä olisi alkamassa tämmöinen projekti, että olisin mä kiinnostunut.
jättämään tarjouksen heille. Ja mä sitten sitä mietin, mä sanoin, että enhän mä pärjää teidän kanssa. Että mä oon niin tämän tyyppinen, että en mä virkamiesten kanssa tule toimeen. Niin hän sanoi, että joo, että tehdään se eri lailla. Ja no sitten mä mietin sitä pitkään, mä sanoin, että okei. Eli meillä oli semmoinen rahasto, 140 miljoonaa oli se kokonaissumma. Yllätys, yllätys. Me lähdettiin rahoittamaan suomalaisen peliteollisuuden alkuun. Siellä oli Roviot, Supercellit, Digital Chocolatit. Meillä oli yli 40 peliyritystä siinä. Ja niin monta menestystarinaa on tullut siitä. Joo. Mä näen, että se oli varmasti yksi Tekesin eli Business Finlandin historian parhaita projekteja. Näin mä sen koen. Ainakin jos katsotaan jälkiä, että nythän se on ihan miljardiluokan liiketoimintaa Suomessa, tämä peliteollisuus. Kyllä. Ja siihen liittyy peliteollisuuteen sitten kaikki muutkin tulevaisuuden digisysteemit, tekoäly mukaan lukien. Jarmo, mikä tekee sut onnelliseksi? Minusta tekee onnelliseksi aika moni asia. Ensinnäkin se, että mä saan nukkua aamulla pitkään mun rakkaan puolison vieressä. Heräilen täällä joskus 7-8 aikaa aamulla. Katselen minkälainen järvi on. Jos on tyyni ja kaunis, ettei ole sadetta ja muuta, niin mä lähden melontaretkelle. Meillä on noin 6 kilometrin lenkin, se on 40-50 minuuttia. Täysin luonnon hiljaisuudessa ja rauhassa. Ja mun sielu lepää siellä. Se on yksi onnen lähde. Sitten tietenkin, mitä olen aikaisemminkin sanonut, minulla on upea perhe. Ja aina kun meidän perhe on koolla, niin mä nautin siitä suunnattomasti. Ja pelkästään se tietoisuus, että mulla on näitä rakkaita ja ne välittää meistä, minusta ja mun vaimosta. Ja lastenlapset rakastaa olla meidän kanssa. Me otetaan lapsia mukaan matkoille, aina yksitellen, ja että ne saa ihan sitä omaa aikaa. Näytetään niille maailmaa ja niin edespäin. Se tekee myöskin onnelliseksi. Ja sitten me rakastetaan, että meillä on paljon ystäviä. Ja sitten tietenkin se, että kun sä voit joissakin tietyissä tilanteissa olla jollekin henkilölle avuksi. Esimerkiksi nuorille yrittäjille, startupeille ne soittelee. Tänäänkin viimeksi on tullut soittoja, että mitä mieltä olet tästä, mitä tekisit. Se tuo tyydytystä ja onnea, että sä voit auttaa. En osaa sitä niin kuin sen selkeämmin sitä onneani kuvailla, mutta olen äärettömän tyytyväinen elämään. Kerroit ystävistä. Joo, ystävät on meille tosi tärkeitä ja meillä on niitä ihan ympäri maailmaa. Ja ollaan saatu nauttia aivan uskomattomista tapahtumista. Olen tavannut henkilökohtaisesti Paavin hänen yksityispuolellaan ja illastanut presidenttien kanssa ja niin edespäin. Ja nämä kaikki ovat tulleet näiden ystävyyssuhteiden kautta. Me ylläpidetään näitä suhteita, me pidetään sellaisia tapahtumia, joihin me kutsutaan meidän ystäviä. Ja nytkin elokuussa on tulossa yksi elokuvan maailman kova tekijä, joka oli toissa vuonna 4 parhaan Oscar-ehdokkaan joukossa, siis se elokuva ja niin edespäin. Se on semmoista elämää, joka tuo semmoista sisältöä, eli äärettömän mielenkiintoista kuulla ihmisten elämästä, ihmisten tarinoita ja olla osa sitä. No tietyllä tavalla minun tapauksessa ne toimii yhdessä. Eli näin koen. Tiedän, että raha ei kaikille tuo onnea
Ja se ei varmasti ole se onnen ainoa lähde, mutta kyllä se mahdollistaa asioita ja tuo sellaisia elementtejä elämään, jotka rikastuttaa sitä. En sano välttämättä, ei ole välttämättä, mä olin onnellinen silloinkin, kun meillä ei ollut mitään käytännössä kuin toisemme. Onnea ei mun mielestä pysty tavoittelemaan, vaan se onni tulee, kun toimii niin kuin oman tuntonsa mukaan. Eli tuntee tekevänsä oikein. Niin se on se. Oletko riittävä? Tuo on kyllä tosi haastava kysymys. Ja sitä aina välillä itse pohtii, mutta mulla on hyvä testausympäristö. Eli usein vaimolta tivaan kautta rantain, mitä mieltä hän on minusta. Onko mä riittävän hyvästi tehnyt tämän asian ja tuon, onko hän tyytyväinen. Ja sillä tavalla mittaan. Samoin jonkun verran lapsilla, mutta erityisesti lastenlapsilla. Ja kerran kun mä olin hakemassa sitten tarhasta, vai mikä se on, päiväkoti nykyään, Kyllä. niin yhtä meidän lastenlapsista. Ja se oli sellainen päivä, että ne oli siinä pihalla. Ne sitten sai minut houkuteltua leikkiin, eli me niin kuin käytiin hippaa. Okei. No mähän pärjännyt niille. Mä kuulin jälkeenpäin, että Aava oli sanonut, että se oli koko iltapäivän puheenaihe, kuinka hidas taata on. Sitten mä tapasin ton Aavan ja sanoin, että kuule, että taata on kyllä hidas, mutta rikas. No se on hyvin sanottu. Joo, se toimii ihan hyvin ja me ollaan nautittu siitä, että niin kuin tuossa jo mainitsin, että kun saa lasten lapsilta sitä vastarakkautta, Kyllä. niin sitä niin kuin kaipaa, sitä tunnetta, että sinua rakastetaan, sinusta välitetään. Ja se on semmoinen asia, jota ei saa koskaan kylliksi. Ehkä mä oon siihen riippuvainen. Niin kuin sanoin, en ole koskaan suunnitellut elämääni, enkä nytkään suunnittele tällä hetkellä, vaikka on aivan mielettömiä projekteja menossa. Että nämä, mitä aikaisemmin puhuin, niin ne on niin kuin peanuts, mitä on tulossa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo, että jos muutaman vuoden kuluttua teet jatko-osan, niin ehkä puhut multimiljonäärin kanssa. Sehän sopii. Sehän sopii.